Vartijoiden tutkintovaatimus lakisääteiseksi. Jokainen meistä on kohdannut joskus vartijan, esimerkiksi kaupassa tai sairaalassa. Olet saattanut nähdä vartijan myös piiriautossa siirtymässä vartiointikohteesta toiseen. Mitä se vartija sitten tekee? Laki määrittelee vartijan tehtäviksi omaisuuden vartioinnin, henkilön koskemattomuuden suojaamisen ja rikoksen paljastamisen. Esimerkiksi kaupassa vartija pyrkii estämään varkauksia ja varmistamaan, että henkilökunta saa tehdä työnsä rauhassa ja turvallisesti. Millä perusteella se vartija sitten toimii? Mistä tulevat vartijan toimintaoikeudet? Vartijan toimintaoikeudet määrittelee laki yksityisistä turvallisuuspalveluista. Jotta vartija voi suorittaa lain määrittelemän työtehtävänsä, hänelle on laissa määritelty tietyt oikeudet. Tiettyjen edellytysten toteutuessa vartija voi estää henkilöltä pääsyn vartiointialueelleen tai poistaa sieltä henkilön. Vartija voi myös ottaa henkilön tietyissä tilanteissa kiinni ja suorittaa kiinniotetulle turvallisuustarkastuksen. Mikäli toimenpiteen kohde pyrkii estämään vartijaa tekemästä toimivaltaista tehtäväänsä, on vartijalla oikeus käyttää tarpeellisia ja puolustettavina pidettäviä voimakeinoja tehtävän suorittamiseksi. Millaista se vartijan työ on? Vartijan työ on vaativa asiakaspalvelutehtävä. Tehtävässä korostuvat hyvät kuuntelemisen ja läsnäolon taidot sekä oman osaamisen ja rajojensa tunnistaminen. Vartijan työssä tulee osata työtehtäviä ohjaava lainsäädäntö, ensiapua, alkusammutusta ja voimankäyttöä. Työtehtävien sisältöön vaikuttavat vartiointimuoto, paikkakunta sekä vuorokauden aika. Yhteiskunnan turvallisuustilanne on muuttunut voimakkaasti ja vartijan työ on pahimmillaan viikkotasolla työntekijälle vaarallista. Vartijan työturvallisuusriskit ovat usein varsin erilaiset esimerkiksi Hartolassa kuin Kontulassa. Esimerkiksi Heinolasta Helsinkiin vartijan työtä tekemään lähtevä ei välttämättä osaa edes aavistaa, mitä hänellä on vastassa. Meidän tulisikin varmistaa, että kaikki vartijat saavat riittävästi koulutusta koko ajan muuttuvaan työkenttäänsä. Miksi tämänhetkinen koulutusmäärä, eli 120 tuntia, ei riitä? Valtaosa vartijoista on ammattitaitoisia, hyväntahtoisia ja ystävällisiä ihmisiä. Valitettavasti, joidenkin vartijana toimivien yksilöiden rikolliset teot asettavat vaaraan myös ne, jotka pitävät tarkasti huolta siitä, että tekevät asiat hyvin ja oikein. Meillä jokaisella on tarve kuulua porukkaan ja tulla hyväksytyiksi. Se on perustarve. Yksityisellä turvallisuusalalla tämä tarve yhdistettynä matalaan koulutustasoon asettaa uudet työntekijät erityisen alttiiksi alaa pitkään riivanneille ongelmille. Ruudulla näet uutisia tilanteista, joissa vartija on räikeästi rikkonut toisen ihmisen perusoikeuksia. Kaikissa näissä tilanteissa ei ole kyse pelkästään siitä, että rikolliseen tekoon syyllistynyt vartija on väärällä alalla tai perusluonteeltaan häijy ihminen. Jokainen väkivaltarikos on väärin, mutta meidän pitää kiinnittää nyt erityistä huomiota juurisyihin ja siihen, miten tulemme vastaavanlaiset tilanteet jatkossa estämään. Monessa vaativassa työympäristössä, missä vartijat ja järjestyksenvalvojat toimivat, on ongelmana vääristyneet ajattelumallit ja juurtumaan päässeet toimintatavat. Tällöin käy helposti niin, että nuoria, uraansa aloittavia vartijoita ja järjestyksenvalvojia perehdyttää tehtäviin henkilö, joka kokee olevansa lain yläpuolella ja toimii piittaamatta asiakkaiden perusoikeuksista. Pitkään itse alalla työskennelleenä tiedän tämän valitettavasti olevan totta. Näissä tapauksissa nuorilla työntekijöillä on kuitenkin täysi vastuu omista tekemisistään ja heidän tosiasialliset vaikutusmahdollisuutensa vahingollisen työympäristön toimintatapoihin ovat minimaaliset. Tällä hetkellä vartijan työtä pääsee tekemään 120 opiskelutunnin ja poliisin hyväksynnän jälkeen. Tämä koulutus on hyvä, mutta väistämättä riittämätön nykyajan tarpeisiin. Vartijan ja järjestyksenvalvojan tehtävät ovat ainoita ammatteja, joissa työntekijä voi puuttua toisen ihmisen perusoikeuksiin ilman tutkintovaatimusta. Sen lisäksi, että perusoikeuksia tulee vaalia, tulee vartijalla olla myös osaamista huolehtia omasta työturvallisuudestaan erilaisissa tilanteissa. Vartijoihin kohdistuva väkivalta on rajumpaa, huumausaineiden aiheuttamat vaaratilanteet lisääntyneet ja vartijoihin kohdistuvat lainvastaiset vaatimukset saavat kokeneenkin työntekijän kuormittumaan. Nämä kaikki seikat puhuvat kouluttautumisen tarpeen puolesta.
Kouluttautuminen ei myöskään saa jäädä vartiointipalvelua tarjoavien yritysten harteille, koska me kaikki tiedämme, että aikana, jolloin kustannuksista karsitaan, koulutus on lähes ensimmäisenä leikkauslistalla. Meidän tulee yhteiskuntana vaatia, että arkipäivän turvallisuudesta osaltaan vastaavat vartijat saavat ansaitsemansa koulutustason. Antamalla äänemme tälle kansalaisaloitteelle, näytämme olevamme haastavaa työtä tekevien vartijoiden puolella sekä vaativamme yhteiskuntana yksityisen turvallisuusalan koulutuksellista tasa-arvoa. Kiitos, kun haluat vaikuttaa.